No niin, toivottavasti mä oon palautunut riittävästi, mutta mä nyt kokeilen joka tapauksessa, että montako mulla menee niinku puhdasta punnerusta. Mä en toki ole punneruksia mitään opetusta saanut, niin en voi vannoa, että meneekö ne vieläkään täysin oikein, mutta yritän parhaani. Sain vinkin, että mulla on takaus liian korkealla punneruksissa. Mulla oli siis aiemmin niinku tällainen asento. Mä olin käsittänyt, kun mulla on sanottu, että selkä pitää olla suora ja keskivartalo tiukkana, niin mä olin käsittänyt, että se asento on tällainen, koska no, mun mielestä tämä tuntui suorana, mutta mä en tajunnut, että se pitää olla vissiin tällainen. Tai laittakaa kommenttia, tai jos on videovinkkiä, että mikä se oikea punnerusasento sitten on. Onko se tällainen? Sitten mä olin yrittänyt välttää sitä, kun se ei vissiin saa myöskään roikkua näin. Eikä myöskään tietenkään näin, mutta mä olin käsittänyt, että tämä olisi suora. Mutta onko se nyt suunnilleen suora? No joo. No mutta lähdetään tekemään. Sitten mä en tiedä myöskään, että mikä on oikea leveys. Koska niin kuin olen sanonut, niin mulla ei ole mihinkään personal trainerin varaa. Että ihan vaan omaksi ilokseni liikun ja omista onnistumistani iloitsen ja itseni kanssa kilpailen. Että se on mulla se juttu tässä, liikunnan ilo. Mutta joo. Mä en valitettavasti tätä vielä tiedä, tätä oteleveyttä, että mikä on ns. Oikea oppinen, onko se, pitäisikö se olla leveä vai kapea vai mikä, mutta mä nyt otan sitten suunnilleen tämmösen hartialevyisen tässä. Ja sitten vissiin pitäisi rintakehän osua sitten niin kuin maahan asti. Ainakin hipasta, joku mulle sanoi niin mä nyt en laskeudu sinne maahan asti, vaan tosiaankin hipasen, että toivottavasti se nyt on sitten hyvä tekniikka, mutta katsotaan, että montako menee sillä. Noniin. Mutta pidemmittä puhetta, niin lähdetään tekemään. Nyt on vissiin hyvä asento. Ai, 23 mun laskujen mukaan, mutta joo, toi on nyt kans tosi hidasta vielä, koska mä keskityn siihen, että onko se asento oikein, ja sitten pitää joka kerta keskittyä, että meneekö tarpeeksi alas, mutta joo, toivottavasti ne nyt oli puhtaita, en tiedä, mutta ainakin tulee kuntoutua.